No niin. Ei muuta kuin hyvää uutta vuotta vaan kaikille ja tervetuloa kanavalle takas. Nyt on Etelä-Suomeen vihdoin ja viimein tullut ihan tommonen mukava talvi ja mä lähdin sit tietysti saman tien nauttimaan siitä tällaisilla kaminanlämpöisillä telttareissulla. Ja näitä on odotettu näitä reissuja kauan. Ihan innoissaan päässyt nyt sitten testailemaan näitä juttuja ja
mä toin tän teltan tänne muutamia päiviä sitten etukäteen ja kaminat ja tällaiset näin. Pääsin sitten heti tuosta töiden jälkeen singahtamaan tänne telttailemaan. Ja mulla olisi ajatuksena se, että mä vietän täällä näin muutaman yön nyt sitten. Ja viime yönä oli semmonen 5 astetta pakkasta ja mulla oli tämmönen vähän ylimitoitettu makuupussi mukana ja kaminakin oli koko yön päällä siinä, niin ei todellakaan tullut kylmä. Ja tosi tästä jahdin makuupussista ottaa toisen kerroksen jopa pois, koska hikoilutti niin kovin oikein, että mielettömän lämmin. Nyt se on ulkona semmonen 10 pakkasastetta ja se varmaan tuossa päivän mittaan vähän kiristyy se pakkanen ja ehkä toivon mukaan aurinkokin pilkistää jostain. Mulla oli vähän ajatuksena se, että tuossa päivällä vähän pitäisi tehdä lisää polttopuita tänne. Poltin koko viime yön puita tuossa aika kiitettävästi. Ei ole varastosta enää paljon jäljellä. Pitäisi tosissaan vähän polttopuita tehdä lisää tossa noin. Ja nyt on vähän niinku tämmönen oloneuvoksen rooli tässä mulla, että pötköttelee täällä vaan teltan sisällä ja nautiskelee lämmöstä ja tekee vähän jotain hyvää ruokaa. No, lähdin tällä kertaa tämmöisellä vähän pienemmällä teltalla liikenteeseen ja jokseenkin alkuun vähän tuntui siltä, että saa nähdä, että mahuuko tänne vai ei. Että tuo kamina on jotenkin niin jumalattoman iso. Varmaan tähän malliin, jos on alunperin valmistaja tarkoittanut sen, että tuossa se pienempi kaminamalli tähän näin. Telttaa, kun mä yritin sitä laittaa tähän keskelle, mutta se tulee niin lähelle tätä ulko-ovea ja ei ole niinku mitenkään hirveän hyvä sitten saada patjaa tähän näin silleen turvallisesti, niin päätin laittaa silleen, että kamina tuohon seinään ulosvientiin kiinni ja sitten itse pötkyttelee keskitolpan toisella puolella. Jotenkin tää on niin hassu teltta, kun tämmönen kunnon patja, mitä tää on olisiko tää joku 2 metriä pitkä. Ei ihan suoranaisesti mene tänne mitenkään fiksusti tonne sivusta, että en tiedä. Onko mä sitten jotenkin tätä telta pystyttänyt vähän huonosti vai mikä on, mutta en mielestäni saa sitä mitenkään fiksusti laitettua tonne noin. Joutuu tällä vähän poikittain nyt nukkuu tää kamina edessä, mutta mikäs tässä on ihan hyvä, tästä pääsee kivasti lisäämään puita tonne pesään ja ei tarvitse sitten nousta kyöristäytyä ja heilua tossa noin, että kaikki on niinku käden ulottuvilla tässä. Kello on nyt semmonen 9 aamulla ja luonto alkaa ihan selkeästi heräilee tuolla noin. Linnut pitää pikkasen mekkalaa ja silleen. Ja käyn nyt tehdä silleen, että mä pistän tuohon pienet aamupalat tulille ja sit lähdetään sinne pihalle hommiin.
No niin, mulla on tämmönen Fiskarsin retkisaha. Katsotaan mihin se kykenee. Aika se helposti meni. Tehokas kuin mikäkin. Hyvä saa. Ui. Pikkuja täällä ainakin on paljon. Yrittävät takuttaa sieltä ravintoa itsellensä. Kuinkahan lähelle se päästään? Sinne läks. Luulisin, että tällaisesta nakuttamisesta tulee pää kipeäksi. Hiirenjälkiä siinä ja siinä on peura mennyt.
kasvamaan vähän jäähän jo. Oikein hyvä. Pääsee pilkille. Joo, mulla ei nyt ihan suoranaisesti edes mitkään talvivarusteet edes päällä, että tai ehkä korkeintaan syksylle tää takki. No mulla on kyllä villapaita, mutta ei nää kyllä ihan mitkään hirveen lämpöistä ole, että se on ihan hyvä, että mulla on se kamina mukana. Ja nää neopreenihanskat, niin nää on vähän semmoista, kun ne kerran ottaa kosteutta itteensä, niin tällaisella pakkasilla, niin näitä ei saa kyllä lämpöiseksi, ei enää sitten yhtään millään. Sen tietää, että hankintalistalle menee nyt sitten kunnon talvihanskat ja jonkinnäköinen retkeilytalvitakki. Niin, kyllä tässä pitää päivittää nämä talvivehkeet kyllä kondikseen. Kylmyys ei ole mikään kiva juttu. Tietysti mulla olisi kyllä pilkkihalaritkin, mutta ne on vähän semmoista, että ei niiden kanssa pysty oikein luonnossa niin liikkumaan. Tulee hiki. Ja se ei sitten taas ole yhtään hyvä juttu. Oi. Joo, tosissaan niin olen telttailemassa näillä Laavun kautta paintball-alueen maisemissa. Tuolla syvällä pöpelikössä. Ja tuli nyt oikeastaan katsoa, olisiko tää vähän kuivempaa puuta. Mulla on joku semmonen pieni fiilis, että toi härkäpuu, niin ei nyt tietenkään hirveän hyvin pala, niin ensi yötä varten pitää saada muutama kuiva puu kyllä jostain. Että tulee muuten varmaan aivan liian kylmä. Tosin olisihan mulla se makuupussi. Kun tulee päällä, niin se on ihan kiva nukkua siellä kyllä. Plus se ääni, mikä siitä lähtee, kun puu palaa, niin mä kyllä nautin siitä yli kaiken. Joo. No, ei mitään, tosta muutama kuiva puu mukaan ja takas teltalle. Ihmeen kauan tommonen kamina pitää hiilosta itsessään sisällä, kun hykkää se ihan täyteen puita ja säätää nuo kaikki venttiilit oikeaan asentoon, niin semmoista pari tunnin luokkaa, 1,5 tuntia, 2 tuntia, niin hiilos pysyy oikein nätisti ja saa nopeasti uudet lämmöt päälle, kun pistää puuta sinne. Siitä lähti taas iloiseen palaamaan. Oikein hyvä. No niin, mä laittelin ne leikatut puut tuohon kaminan viereen. Ne pikkasen kuivuis siinä iltaa kohden, niin saa sitten siitä edes jonkinnäköistä polttomateriaalia tonne kaminan sisällä. Joo, semmoista kylmyyttä siellä pihalla. Se on nää vuoden ensimmäiset talvipakkaset, ne tuntuu kaikki pahimmalta, vaikka toi 10 astetta, niin eihän se oikeesti ole yhtään mitään. Huhhuh. No, mutta mä veikkaan, että mulla on ensi yötä varten ihan riittävästi tässä polttopuuta ja näitä vähän sulatellaan tässä näin. Ruvetaan kohta ruoan tekoon.
Toi aamupala jäi vähän ohkaiseksi silleen, että muutama keksi ja pari kuppia kahvia. Ihan tässä alkaa vähän nälkeä olekin. Tuolla pihalla on rehannut näiden puitten kanssa. Käynyt vähän luonnon elämää kattelemassa ja nauttimassa siitä hiljaisuudesta, mitä niinku talviaikaa on. Että ei ole edes oikein tuullut tänään. On tosi hiljasta. Todella jees. No kun tuosta pistäis vielä kahtia, niin tulisi vielä parempi. Mutta katsotaan kuinka käy. Saanko mä poltettua noin. Eiköhän ne pala. Kun on hillospaa tonne kaminan pohjalle ja puuta vaan päälle, niin kyllä se siitä kaikki palaa silloin. Tarpeeksi lämpöä vaan. No niin, mitä sitä sitten tänään syödään? No tänään syödään sitten borssikeitto. Hyvin simppeli keittolounas. Tee muuta kuin lähdetään puuhastelemaan. A few moments later. No niin, sillä aikaa kun se siinä lähtee kiehumaan ja kypsymään, niin käydään sakea tuolta ulkoilta pari laakerilehtiä. Kyllähän se muutama laakerilehti tähän aikaan vuodesta vielä löytyy. Siinähän sitä. Ja vähän rosmariinikin vielä. Yes. No, sinne. Onhan tää nyt huikea hieno touhu, että ulkona on -9 astetta ja sisällä on lämmin kamina ja bortskeitot liedellä tossa porisee. Ai että. Kyllä tää telttailu voi tehdä kyllä mukavastikin. Se on kyllä hienoa, että saatiin tänne Etelä-Suomeen tää talvi vihdoin ja viimein ja näyttää siltä, että se on niin jäädäkseen. Ja tosta kun jäät vähän vahvenee ja varmaan semmonen parisen viikkoa kun pitää hyviä pakkasia päällä, niin mä pääsen sitten tekemään noita pilkkireissuja. Oi vitsi, sitä on kyllä odotettu pitkään ja hartaasti. Mä olen itse semmonen kalastaja kyllä, että se reissu itsessään on niinku se pääasia ja sit jos jotain kalaa tulee, niin se on vaan pelkkää plussaa. Ei oo kyllä tuollainen borskeitto kyllä mikään ihan yleisin retkiruoka. Tuohon normaalisti ihan pitäisi laittaa smetanaa, mutta mulla nyt ei sitä oo, niin mennään kermalla sitten. Hyvää siitä tulee joka tapauksessa. Aivan varmasti. Hyvää ja maistuvaa. Joo, siitä kun pimeys iskee päälle ja on syönyt hyvin ja teltassa on lämmin oikein ja luonnossa on ihan hiljasta, niin kyllä se silmäluomia alkaa nopeasti painamaan ja sitä tuleekin näissä reissuissa aika nopeasti mentyy ajoissa nukkumaan ja tulee hyvin levättyä, mikä on ihan hyvä juttu. Saa niitä akkuja ladattua. Näyttää siltä, että tää rupee huutelemaan pikkuhiljaa vähän sitä kermaa joukkoon. Varmaan nippanappa menee tänne iso karakko sinne. Hyvin mahtavaa. Lämmintä soppaa talvipakkasilla.
Ja sitten ei muuta kuin syömään. Kuivaavat vähän paremmin siellä nyt, kun pilkot tänne halki. Siinä on yksi halkaisematon puu, niin kun olisi heitetty sisällä, niin eipä se kyllä palaa oikein hirveän hyvin. Että halkaista ne. Mut joo, eipä tässä varmaan tälle illalle hirveästi enempää tätä kontenttia pääse kiihkeytymään, että tossa tuli vatsa syötyä täyteen borssakeittoa ja kuten aikaisemmin mainitsin, niin lämpöä, pimeyttä ja hiljaisuutta, niin kyllä se rupeaa väsyttää. Enköhän mä tästä kohta puoliin lähden nukkumaan. Me nähdään huomenna aamusta sitten. Se on hyvä työt. No niin, huomenta vaan kaikille. Otto 457, pikkasen mies kuhmeessa. Tässä on yritetty tätä viimeistä puhetta tehdä aika kauan jo. Että
Mä olen sun kanssa ihan samaa mieltä. Kyllä. No niin, huomenta vaan kaikille. Nyt olisi toinenkin yö vietetty teltan kätköissä ja tossa yöllä toi kamina päässä ammumaan. Teipä tuo mitään. Oli vähän viilehköä toi aamuherätys tossa sitten tulla tuota akupussin kätköistä pois, mutta eipä tässä kummallisempaa ja en aio mitään aamupalojakaan tehdä. Et yöllä toi pakkanen pikkasen tuossa laski ja viemiä ilmasta alkoi pikkasen luntakin tupruttamaan ja yhä edelleen tupruttaa semmoista pakkaslunta, että nyt on semmonen 7 astetta pakkasta ja ei oikein tuule. Tuntuu ihan tämmösen plussakeliltä. Se on tosi hienoa, että tulee lunta. Luonto tulee niin valoiseksi ja valkoiseksi ja kauniiksi. Kunhan nyt sataisi liikaa lunta. Saa vähän pakastaa noita vesiä umpeen ensin. Päästään pilkille. Toipa siinä. Kiitoksia kun olit mukana ja nähdään sitten taas ensi kerralla. Se on morjes. Minä ruven nyt laittaa tästä kamppeita kasaan.